30-vuotisjuhlalähtö, 75 viimeinen kohde. Lähtöauton taakse 4-vuotis-ikäluokan kerma, numerolla 1 Arctic Jet, 2 Icarus Leader, 3 BVT Satellite, 4 Bob Hope, 5 Axel Laukko, 6 Reading Lady, 7 Arctic Hope, 8 Samurai Sun, 9 Chansey Roberto, 10 Cherry Aria, 11 Ribod ja 12 Hurricane Hip. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään pahoin laukkaajoinen lähtölinjaa 4 Bob Hope ja muista 30 metriä kärkeen avaa 7 Arctic Hope. Kanun avaus 7 radalta viime vuoden kriterium voittajalta johtavan kantaan 1 Arctic Jet. 6 Reading Lady tulee toista rataa, se havittelee paikkaa kolmannesta sisältä, pääsee sinne. Näin 2 Icarus Leader toisella radalla, sitä kiertää 3-8 Samurai Sun. Etusuoraa tullaan ja 7 Arctic Hope johtaa. 1 Arctic Jet on sen kannoilla. Avauspuolikas on 11-0. Kova mennään vuoden 2008 derbyfinaalissa. 8 Samurai Sun havittelee paikkaa johtavan rinnalta. 2 Icarus Leader nyt toiseen ulos, kun 8 Samurai Sun johtavan rinnalle. 9 Chansey Roberto ravaa kolmannessa ulkona, kolmas sisällä 6 Reading Lady, kun johtava rinnalta laukkaa 8 Samurai Sun. 4 sisällä 10 Cherry Aria. Kolmannessa ulkona on 9 BVT Satellite, 4 ulkona 11 Ribod, 5 ulkona 5 Axela Laukko. Takasuoraan mennään ja kilometrin väliaika numerolle 7 Arctic Hope kellotetaan aikaan 13,5. Todella kovaa vauhtia pidetään tämän vuoden derbyssä, kun viidennessä sisällä on 12 Hurricane Hip. Toista rataa tulee kuudentena pääjoukon tavoittanut 4 Bob Hope ja sen taakse on asettunut ravirytminsä löytänyt 8 Samurai Sun. Matkamaaliin on derbyn finaalissa 1300 metriä ja 7 Arctic Hope johtaa. 2 Icarus Leader on nyt aivan rinnalla. Toinen pari on 1 Arctic Jet, 9 Chansey Roberto. Kolmannessa sisällä jatkaa 6 Reading Lady, kolmas ulkona 3 BVT Satellite. Neljännessä sisällä 10 Cherry Aria, 4 ulkona 11 Ribod. Kun on viimeisen kilometrin aika ja 2 Icarus Leader antaa painetta numerolle 7 Arctic Hope. 1 Arctic Jet seuraa johtavaa 9 Chansey Roberto ravaa toisessa ulkona, kolmas ulkona 11 Ribod. Ribodia seuraa 5 Axel Laukko. Axel Laukko nyt kolmannelle kiriin ja samassa 11 Ribod myös kiertämään kolmatta. On viimeisen kerran menossa porukka takasuoralle ja 7 Arctic Hope johtaa. 1 Arctic Jet on sen kannoilla. 2 Icarus Leader tekee hyvää juoksua johtavan rinnalla. Toisen tuhannen väliaika on 17-0. 11 Ribod kiertää kärjen rinnalla, kolmatta sen takana ravaa 5 Axel Laukko. Axel Laukkoa seuraa kolmannella 4 Bob Hope. Toisessa ulkona pussissa 9 Chansey Roberto, kolmas sisällä pussissa 6 Reading Lady. 11 Ribod on todella hyvässä vauhdissa. Se havittelee jo paikkaa johtavan numeron 7 Arctic Hope rinnalta. Pääsee sinne, kun on runsaat 200 metriä matkaa maaliin. 11 Ribod prässäämään numero 7 Arctic Hope. 11 Ribod kärkeen. Tuleeko yllätys tämän vuoden derbyyn? Siellä 7 Arctic Hope vastaa, sisällä 11 Ribod. Kakkoseksi 4 Bob Hope, mutta 11 Ribod ja Harri Kaivunen.